Käynnistän taas uudestaan peliä. Lataa vasta sitä. EA Sports. It's in the game. Kerkeätkö merkkaa sen tuonne äskeisen? Mitäs muuten... Mitäs kuutti se sitoo siinä? Vittu kun ne choppas sen kanssa, ne on harjoitellussa. Joo. No niin, sitten nyt on taas nolla. Joo. Mä katsotaan rauhassa mitä. Mä peruut. Pistetään dumpi. Me ei pääse niin. Tule, tule, ei tu. Vittu, mä katsoin, tuomari oli jees. Se olikin pelaaja. Hyvä. No, mitä uhrautumista? Takis. Ei pääse aamu. Johte. Hyvä. Ei. Jääkin pysy, jääkin pysy, jääkin pysy. Ei. Tulee hätääntynyt. Joo. Nice. Oho. Kato sinne. Hyvä takaa. Pysy. Vieläkin pysy. Hyvä. Näin on. Ant. Oi oi. Oi oi. Jätet. Mene jää. Ei pääse aivan. Jump. Molemmat. Niin lähellä.
ihmiset. No. Sada. Ai. Oi, väärin. Hyvä. No. Hieno. Puskata. Hyvä. Hyvä. Pysy, pysy. Rauhassa. Asa. No ei vittu, kun ei... No. Kelle teitä syöttää sitä? En todellakaan lähde. Liikutaan siellä vittu kentällä. Hyvä. Yli sen pois. Eikä ne osaa tehdä se mitään. Joo, eiköhän se tästä. Ja apuja. Hyvä konna. No. Jump. Uy, vagón. Vai lá. Lá. Animado. Uhuh.
No. Kyllä oli, oi. Mä syöttäjä. Okay. Aa. Joo, mä veilän. Hyvä. Ei pane tonnissa tälle hyvää. Hyvä oli. Moista. Hyvä, loistava. Nyt mennään. Nyt joku helppo sitten, että saa tilanne. No. Se on paljon helpompaa kuin peruuttaa ottaa pois. Tää on saa maalin tekee täällä vasemmalla. Pitkä. Mitä teette? Asuntaan. Apuja. Jos se tulee sillä, että me joudutaan tähän perseen, pitää ehkä oman päähän lähteä, niin minä lähden. Ja mä yritän pitää se. Mut se voi vähän aavistaa silleen, että jos se näyttää, että menettää, että ei sieltä mitään taikatemppua tulla tekemään. Sitten on vähän työsarkaa. No kun se on, jos se tulee lapaan, mä kerkeen tähän, jotta jos se tulee sieltä, mä joudun kääntämään perässä. Pitäis varmaan lähteä omaan, mutta en mä turhaan muistaa. Siinä oli kaksi, niinku mä sain ekasta läpi sen ja tokasta en saanut. Ei, oli tarkoitus laittaa kuit. Sori. En saa pitkä. No. Lihuot. Ei kun me.
Joo. Oi, nyt sattu Janikkaa leukkaan. Keräile vähän tänne. Menisikö? Joo. Oi vitsi, tää on kuolle. Tää on ihan kuolle. Mitä vittua? Huokkaan tää vitosta. Hyvä oli, oista. Menisikö? Joo, nyt ei voi peruuttaa tätä loppua. Joo. Yeah. Ei tää ihan kuolla. Ei tää kerkeä mihkään nyt. Jep. Loistava. Noi. Hyvä oli. Ei tää niinku mikään. No ei mitäs se. Hyvä. Ai me saa siihen. Siitä me. Hyvä. Oi.
Tämä taistelu taas vähän laantui siinä yhdessä kohtaa. Mitäs Teemu tehdään noiden Mitä tehdään Teemu noiden Mitä No tehdään jaa. noiden Mitä tehdään Teki noiden 2 maalia viivaverosta ohjurista, millä ei voi mitään. Ja yhden semmoitteen, mikä olisi ehkä voinut kulman pitää kiinni. Ja me ei tehty yhtäkään. Teemu, mitä tehdään Vähän noiden se yksi peli. Teemu, mitä tehdään noiden kirjaamisten kanssa, että mä tiedän, että lähdekö mä... En mä voi merkkaa, kun en mä kapteeni. Teemu, en... Okei, no hei, saataisko me merkattu... Saatko merkattu tän pelin? Haluatko, että mä huutelen näitä taas pelistä vai käytätkö sitä toista monitoria? Joo. Joo. Mä tuun kohta. Ei paljon tarvitse merkkiä. Ei kommentti.